Robi, mitä äijä? Kaikki hyvin? Kun sä olit yläkoulussa, mikä oli sun keskiarvo? 5-. No hei Robin, eikö sua haita yhtä, että olit noin huono koulussa? Se ei haittaa yhtään. Okei Robin, jos sua ei haita yhtä, näytä mulle sä uskallat sanoa sun muijalle, että sä sait 5- keskiarvo. Moi. Moi. No. Okei, Robin, näköjä sä et uskalla sanoa sille. Mut sun muija on munka täällä, haluatko sä sanoa sille sun asias? Taas yks yksinäinen ilta, muut frendit pois sut vei, ja mukaan päässyt ei. Hei Robin, sun pitää luovuttaa. Kuulema Mikael Gabriel, sekin haluu toi muija. Kuuntele mitä se lauloi. Jos oisin laivassa, oisit mun purje. Jos ois...